8.4 ja nyt on vuorossa Roni Ollikainen, jolla vasta yksi mitattu hyppy, 8.01, ja hän on kakkospaikalla ja venyttää nyt komeasti Valtainen näkyviin, mutta 2.2 on myötätuulta takana, ei ole tilastokelpoinen tulos, mutta hätyyttelee nyt jo sitä Lontoon B-rajaa periaatteessa. Harmi, että tuulta on hieman liian paljon. Erittäin hyvin pääsee ponnistamaan tuosta, mutta 8.32 olisi Suomen ennätys, mutta tuulta on takana hivenen liian paljon. Roni Ollikainen tempaisee hurjat lukemat. 8.32 olisi parantanut 10 sentillä. Tommi Evilän Suomen ennätystä olisi rikkonut Lontoon A-rajan, mutta tällä kertaa tuulta on vähän liikaa. Ylivoimaiseen johtoon kuitenkin ja hurja vastaus Kiviselle, joka hetkeksi otti johtopaikan haltuunsa.